Tämähän on vielä joku saakeli rankki kolmonen vasta. Siis se oli tapahtu Krakenilla se, mutta... Vähän kun mä sanoin, että mä tarvitsin yhden tai kaksi, niin se olikin toi... Se koski tuota... Mikä äijä? Pelaaja. Joo. No jää. Selvä. No, nyt se on kuollut äijä. Noniin. Simple. Mut siis niin, tota... Että myö tarviin kaksi enää niitä punaisia, kato. Sitten mä ajattelen, että se on niinku ohi sillä. Sitten kuten Tengo oli silleen, tota... Paljon niitä, kato se kokonaismäärä. Mikä kokonaismäärä? Se kokonaismäärä, että paljon niitä pitää. Ootko vittu tosissas, että pitää nää 30 kattoo? 36 taisi olla se. En ollut iloinen. Se oli ku Kraken all over again. Noniin, siinähän tuli. Mut siis vittu. Mitäs täällä? Muistele itkulla sitä merenetä patsas juttu. Mikä merenetä patsas? No se, että mä tarviin niitä ainakin joku 30-20 vielä. Mä sanoin Salterille, että mä oon sen nyt... Niin. Mä aloin niin puhua nyt kommenteissa. Niin se kertaa äsken. Kaikkia tarvii sata. Niin. Näköjää. Joo, kaikille sama. Ei muuten, mutta sitten löytyis vähän useammin. Ootsä vieläkin siellä maalla? En, me oon tällä saaressa tappamassa tota... näitä sinun Atenoja. Ne tuli sinne. Jep. Onko se Burning Blade siinä? Ei. Aa. Eli ne Atenot tuli sinne. Anteeksi, ne ei oo muuten Atenoita, nää on tota... Se... Eikö Atena? Ei, tää on Merchant. Aa. Okei. Okay. No, kakuputkilla oli sinertävää... Sinertävää se lippuri. Oli pojaa. Eli ne tuli sinne Skeleton kämpille. Jep. Okei. No,